Pakko minua kiusata. Aina minua vaan kiusaamassa. No niin, morjesta vaan kaikille. Tällä kertaa on tämmönen vähän erityislaatuinen video. Nimittäin on Kentsun vuosipäivä. Elikkä mulla onko maanantaina koulu syyskuun alussa, kuten silloin viimekin vuonna. Ja silloin se Kentsu sitten tuli. Mä tulin viikonloppuna kotiin viime vuonna ja Kentsu oli ilmestynyt tänne sillä aikaa. Ja katsokaa mikä pöllerö se nykyään on. Siis aivan tajutonta. Jätkä on kasvanut ihan hirveesti. Tässä on nyt Kentsu. Yhden vuoden ollut YouTubessa ja ei voi muuta kuin onnitella Kentsua. Ja pistäkkähän peukkua ylöspäin Kentsulle, niin Kentsukin tietää, että siitä tykättää. Mä en tiedä muistako, mutta joku osti mulle Dreamiesä ja fanipostissa. En muista nyt kuka se oli. Anteeksi hälle, etten muista enää. En muista kaikkia fanipostejani, mutta siinä olisi Kentsulle taas yksi kappale näin, että se tykkäsi näistä hirveästi, mutta se ei nyt ei suosta tykkää, kun se pitää olla sylissä. Kentsu ei vieläkään tykkää sylissä olemisesta. Kyllä se Kentsu tykkää Dreamiesestä. Sieltä se tulee ja otahan minä anna yhden sinne täältä. Noni. Oo. Namia. Mutta muistellaan Kentsun vanhoja aikoja siitä, kun Kentsu oli pieni ja nyt tähän päivään, niin kaikki Kentsun parhaat kujet ja jehut niin laitetaan tähän. Se on Kentsu nyt sinä. Sinä oot Kentsu nyt ollut yhden vuoden YouTubessa. Kahtakaa se ilmettäkin. Se on selvästi niinku onnellinen. So happy. Jeps, me jatketaan Kentsun kanssa videoiden tekemistä tästä eteenpäin ja laittakaa se tykkää sieltä, jos tykkäätte Kentsun videoista ja silloin Kentsua tulee vähän enemmän kuin mitä on ehkä tullutkin. Kentsusta on aika vähän tullut kesäaikaan videoita, mutta eiköhän niitä taas talveaikaan rupea tulemaan, mutta nyt Kentsu haluaa lähteä pois kamerasta, joten päästään se menemään. Ja se on tässä kohtaa. Morjes, jatketaan ensi kerralla. Siis nyt oikeesti, katsokaa, näettekö? Siis siellä se on. Ei, nyt se tuli sinne sänkyyn. Sinne pyynien alle. Ei, että ei. Aha. Niin justi. No, dude. Ei tuota rippimässä. Mikä sillä taas, kun se villihtee on kovasti. Sinne lähti sukka. Onneksi ei ollut minun sukka. Oh god. Kentsu, mitä ihmettä sä teet? Sä kaivannut koloon sinne. Sä oot valkkee kissa. Sit sä kaivat sitä vielä. Sä oot ihan kuin koira. Hei, Kentsu. Aa! Toinen vaan syö puussa täällä jotakin. Jätkä vetelee puuta. Mitä sulla suussa? Puupaloja. Syöt sä niitä? Susta on tullut kasvissyöjä vihdoinkin. Nami. Ai, ai, ai. Ah. Oho. Varohan vähän, että ihtesi jos häräisi, koska kyllähän vähän polttaa kohta täällä. Ja sekin, että sanottiin, että kaksi tyyppiä seisoo tässä kääntöpaikalla. Mä en ole ollut varmaan mitään. Ei ole ollut mitään aikaa. Niin, nimenomaan. Vuodet ilmoittelu on. On vähän välikin. Au! Au! Jäbä hei! Mä tuota ihan rullalla nyt, kun jätkä vettä. Rupee nukkumaan siihen. Hyvä. Just noin. Tuosta minäkin pidän. Niin justiin.
Näet. Yksi mä sille tekee, että... Kukaan se on vienyt minun sängystä niin paljon tilaa, että mä en mahu nukkumaan. Kenttu, hei. Poika. Annahan minulle vähän tilaa, että minun jalat mahtuisivat suoraksi. Ei ole mukava nukkua kyykyssä. Kuulitko? Joku ei oikein mahu enää omaan kolloon. Voi että. Kuka siellä? Ah. Jouluna pitää ottaa rennosti vai mitä, Kenttu? Hei! Jätkä! Tontun kimpussa. Se kyllä raatanet nyt se. Katoat vaan pukkia. Noi, kato kun pukki kiikkuu. Tuolla selkä. Niin, ah!